Pori. Eli nyt hurahtaa käyntiin seuraava asia, eli käydään vähän läpi työkaluja, mitä tällä kurssilla käytetään. Flunssahan tässä on edelleen päällä, joten kurkku on täynnä limaa. Eli tässä nyt kyseessä siis oli ohjelmoinnin kurssi, ja takana on ohjelmoinnin perusteet Pythonilla ja käytännön ohjelmointi C:llä. Pythonkurssillahan nyt käytettiin IDLEä, joka on ihan perus editori, joka nyt tarjoaa muutamia kivoja juttuja, niin kuin värikoodauksen ja sen sellaista. Käytännön ohjelmoinnissa nyt oli sitten oletuksena vissi G-editti. Ja tietysti miksei siellä nyt saanut muitakin tekstieditoreja, koodieditoreja käyttää. Tällä kurssilla siirrytään ihan täysperäisen IDEn pariin, eli Integrated Development Environment, eli ohjelmointiympäristö. IDE tarjoaa muutakin kuin sen pelkän tekstieditorin. Sen sijaan, että me käytettäisiin niin kuin tyyliin kommentorivityökaluja, GCC:tä, että käännettäisiin ohjelma jollakin työkalulla, Valgridia, editettäisiin muistivuotoja. Sitten meillä olisi erikseen Gitti, versiohallintaa, me käytetään vaikka editorina Viitä, niin käytetään tällaista yhtä ohjelmaa, jonka kautta me pystytään tekemään nämä kaikki asiat. Ja markkinoillahan nyt tietysti on ties kuinka paljon erilaisia ideoita. Microsoft Visual Studio nyt on aika tunnettu. Jos Windowsissa koodaa Windowsille, Windows Phoneille tai vastaavalle, niin Visual Studio tulee tietysti tutuksi. No, maksullinenhan tuo nyt on luonnollisesti, kun Microsoftin tuotteista puhutaan. Opiskelijalisenssit meillä yliopistolla on käytössä, eli opiskelijat saa sen kyllä halutessaan ilmaiseksi ladata. Titen wikisivuilta löytyy ohjeet. Sen lisäksi on tietysti ilmaisia idejä, jotka ei välttämättä avoimen lähdekoodin tuotteita, mutta ilmaisia kuitenkin. Ja sitten on näitä avoimen lähdekoodin tuotteita, esimerkiksi NetBeans ja Eclipse, jotka molemmat on erittäin suosittuja. Eli siis Eclipsehän on IBM:llä kehitetty. NetBeans on kehitetty jossain muualla, nyt itse asiassa olisi sanonut missä. Mutta molemmat on alun pitäen tehty Java-koodaamiseen, mutta ne molemmat on tietysti nykyään tukee erilaisia kieliä, kuten CC++, Java, PHP, JavaScript, mitä näitä nyt olisi, Python ja Eclipse tukee ainakin ja niin päin pois. Eli siis tosiaan IDEn, eli tämän ohjelmointiympäristön on tarkoitus helpottaa ohjelmojen työtä. Sen sijaan, että meidän tarvitsisi käyttää eri työkaluja, me käytetään vain yhtä, joka hoitaa kaiken. Ja hoitaa sen kaiken graafisen käyttöliittymän kautta, eli meidän ei tarvitsisi siis kommentoriviä pakosti käyttää, jos ei haluta, saadaan tietysti käyttää, ja siinä mitään. Sitten kun me suunnitellaan sitten taas graafista käyttöliittymää, niin sehän on huomattavasti helpompaa noin niin kuin hiirellä piirtää niitä nappuloita ja sen sellaisia kuin käsin kirjoitella. Luonnollisesti tässä tämä koodieditori IDEssä näyttää värikoodattuna sen koodin, alleviivaa kirjoitusvirheitä, huomauttaa, jos meillä on jotain vääränlaista koodia, että korjaappa tämä, antaa korjausehdotuksia. Mahdollistaa tietysti ohjelman kääntämisen ja ajamisen ja integroitumisen esimerkiksi erilaisiin versionhallintapalveluihin ja niiden käytön suoraan hiirellä klikkailemalla sen sijaan, että tarvitsisi kommentorivilta aina muistaa kaikki erilliset komennot. NetBeans, no niin kuin Eclipsekin, se on alun pitäen tehty Javalla ohjelmointiin. NetBeans on myös koodattu Javalla, se on siis Java-ohjelma. Se toimii erilaisissa käyttöjärjestelmissä, niin Windows, Linux kuin Mac-ympäristössä, ja se tätä pluginien kautta tukee nykypäivän aika montaa kieltä ja aika montaa frameworkia, eli ei ole ongelma, jos haluaa koodata C++:lla ja Qt:llä se toimii, tai PHP:llä ja i-frameworkilla toimii. Ja koska NetBeans ja Eclipse on molemmat erittäin käytettyjä, niin myös internetpullolla on kaiken näköisiä ohjeita, joten yksin ei jää ongelmiensa kanssa. Sen kun googlailee vaan, niin Stack Overflow kyllä
kertoo. No ehkäpä tähän väliin nyt vähän sitten kurkataan, että mikä se NetBeans on. Eli mä oon tässä nyt asentanut NetBeans 8.01 näköjään. Pakettien hallinnastahan me saatettaisiin joku NetBeans löytää. Joo, tää on tosiaan tää, mulla on siis tässä käytössä Ubuntu 14.04. Täältä löytyy aivan liian vanha NetBeans 7.01, sillä ei nyt tee mitään. Eli ei sitä kannata asentaa, vaan se joutuu tosiaan hakemaan NetBeansin omilta sivuilta, mutta eihän siinä ongelmaa ole. Tosiaan toisena on myös Eclipse tarjolla. Siitä varmaan löytyy Ubuntulta sopivan uusi versio, ilmeisesti 3.8. Mä en ota kantaa siihen, millä idellä te tätä kurssia suoritatte. Itse käytän NetBeansia, se on mun mielestä ihan kätevä ja tarjoan siihen ohjeistusta. On jonkun verran Eclipseäkin käyttänyt, ei se ole huono sekään, mutta jotenkin omat fetissit oli enemmän NetBeansin suuntaan. No okei, NetBeans on ihan siis tällainen perus IDE, eli meillä ei ole nyt mitään tässä tällä hetkellä, eli luodaan uusi projekti. No nyt me ollaan koodaamassa Javaa, myöhemmin tehdään noita Java FX-juttuja, mutta me tehdään nyt Java-ohjelmaa, eli Java Application. Annetaan sille nyt joku nimi, annetaan sille nyt vaikka nimeksi Olio-kurssi. Tämä nyt on vähän ehkä huono nimi, mutta nyt me tehdään myös sille meidän ohjelmalle tuo main class, eli pääluokka. Menee tuollaiseen sijaintiin, eli mulla on mun homekansiossa mun käyttäjänimi, sitten siellä on kansio NetBeans Projects, ja sinne tulee erilliset NetBeansin projektit, eli tää menee nyt tuollaisen kansion kuin Olio-kurssi. Se on tässä ihan ok. Jossain muussa devauksessa niin sen voi ehkä valita vähän fiksumminkin tuo kansio, mutta tässä se on täysin ok. Ja lähinnä tarkoitin siis tuolla edellisellä kommentilla web-devausta. No, finished. Ja nyt meillä on tässä meidän projekti. Eli tuolla vasemmalla me nähdään, mitä tiedostoja meillä on. Nyt tällä hetkellä meillä pitää muuta kuin taulio-kurssi.java. Oikealla meillä lukee tämä kyseisen luokan nyt kaikki metodit. Eli täällä nyt tällä hetkellä ei ole mitään muuta metodeja kuin tämä main. Ja Javalle tyypillisesti niin jokainen luokka kuuluu johonkin pakettiin. Tämä kuuluu nyt pakettiin Olio-kurssi ja se on siis tuossa tuo paketti. Meillä voi siis kooditiedostot olla eri paketeissa. Tähän tullaan myöhemmin tarkemmin. Eli tämmöinen on tämä IDE noin niinku perustasolta. Sitten meillä on täällä kaikennäköisiä nappuloita. Esimerkiksi jos me halutaan nyt poistaa meidän maini, niin tuossa on esimerkiksi kommentointinappula. Se vie tuon koodin pois. Tai kommentoi sen koodin ulos. Näin päin pois. Jos me jotain etsitään, niin tuolta löytyy esimerkiksi sellaiset ja niin päin pois. Tuossa on tuollainen nappula, mistä tämä ohjelma voidaan ajaa. Eli nyt jos te ajetaan, niin tämä nyt ei tehnyt mitään, se ajo oli onnistunut, mutta se ei tulostanut ruudulle mitään tai mitään muutakaan, koska tänne ei ole kirjoitettu mitään koodia vielä. Mitäs muuta me voitaisiin tästä nyt sitten katsoa? No katsotaan sen verran, että meillä on täällä tosiaan äsken mainitsemani plugarit. Eli mulla on nyt 37 plugaria näköjään asennettu. Täältä esimerkiksi löytyy Java. Koska me nyt ollaan Javalla koodaamassa, niin täällä nyt yllätys on Java. Ja JUnity on Java-testauksia, yksikkötestauksia, jos en ole väärin muista. Anttikin taitaa olla testauksia. Sitten meillä on toi JavaFX-supportti, eli voidaan niitä graafisia käyttöliittymiä kehitellä. Meillä on tukinäköjään erilaisille versiohallinnoille, kuten Mercurial Kit, SVN, YMS. Täältä löytyy myös erilaisia
plukareita, eli jos me nyt haluttaisiin ruveta koodaamaan esimerkiksi PHP:llä, niin tuosta PHP:llä haku, niin me löydetään tuolta ihan perus PHP:llä, kun me saadaan tuki PHP:llä. Siellä oli, mainittiin Symfony, Gen Framework 2 esimerkiksi. Olikohan tällä meidän suosikkia Jiitä. On näköjään, silläkin löytyy tuki. Se on yhteisöpohjainen, ei ole NetBeansin oma. Jos koodataan C++, niin tietysti löytyy tuki itse kielelle ja sitten vielä jotain muitakin. Ja tuki on suoraan NetBeansin tarjoama, ei niin kuin yhteisöpohjainen. Eli täältä voi vaan klikkailla itselleen käyttöön näitä erilaisia plukareita, jos sellaista. CVS:kin näköjään löytyy, tämä on siis törkeän vanha versiohallinta, ei me nyt semmoista käytetä. Joo. Ja tässä kun sitten kaiken näköistä luodaan, niin tästähän me voidaan luoda tänne esimerkiksi uusi paketti, ja sitten tänne paketin sisään me voidaan käydä luomassa uusi Java-luokka. Mut näihin palataan nyt myöhemmin. No, jotta nyt saataisiin jotain fiksua aikaa, niin tehdään tänne Hello World, eli me käytetään SystemOlion auttia ja halutaan jotain tulostaa, eli valitaan sellainen funktio, joka, tai metodi, joka tulostaa, eli printline on ihan kätevä. Se tekee siis tulostaa jotakin ja tulostaa sinne loppuun rivinvaihdon. Nämä pelkät printit eivät tulosta rivinvaihtoa sinne loppuun. Tämä, mitä me halutaan sinne tulostaa, on se Hello World. Se on string, se laitetaan lainausmerkkien sisään. Näin. Ajetaan koodi painamalla F6 tai tuosta nuolinäppäintä, ja nyt se koodi on ajettu, tämä ohjelma tulosti Hello World.